Terve! Seppo Lehden matkailuohjelma jatkuu Vöyrissä. Här vi undrar vad helvete menar ankommande långt god, saapuva pitkä tavara. Onko tämä maahanmuuttoministeriö tai maahanmuuttoministeri, immigrationsministers Tours tavaramerkki? Onko kyseessä siis nyt Sambian, Kenian tai Somalian tunnettu pitkä tavara, ympärileikattu sellainen, vai mistä on kysymys? Så vi fungerar och undrar vad helvete menar den ankommande långt kurs. Är det den behov, vad den Astrid Thors behöver eller inte? Men jag tycker att vi finländare behöver inga somalisnekrar, eller hur du säger om dessa islamistiska så-kallade människor. Emme tarvitse täällä minkäänlaisia neekereitä emmekä islamisteja, joten katsokaamme tätä kaunista Pohjanmaata. Olkoonkin ruotsinkielinen, mutta täälläkin näkyy nimistössä jotain erilaisia anvuht ynnä muuta. Tässä on pitkää tavaraa. Tämä on elotonta. Tämä ei tarvitse hyysäriarmeijaa. Tämä saapuu varikolle. Lastataan, pannaan telineisiin. Tässä on välkomna till Vöyri. Ankommande gods. Tervetuloa Vöyriin, pitkää tavaraa. Tässä ei tarvita tulkkipalveluita. Jokin asia mättää, jos pitkä tavara tarkoittaa jotain muuta kuin tätä, mikä tässä makaa asfaltilla, odottaen toimittamistaan eteenpäin. Juhannuksena 2009 vasten auringon siltaa voisi laulaa tunnettu Katri Helena, mutta emme nyt käännä kameraa muuta kuin näin, niin huomaamme, että ei onnistu vasten auringon siltaa kuin näin, niin jo katoaa näkökenttä. Näin on kadonnut maahanmuuttoministeriössäkin näkökenttä, kun on katseltu liikaa pitkän tavaran perään. Eikä kysytä kuka maksaa, ei välitetä siitä, tingitään vanhustenhuollosta, perusturvasta, mielenterveyspalveluista, peruskouluopetusta, lukio-opetuksesta ynnä muusta. Kunhan vaan saadaan pitkää tavaraa from Afrikasta ja islamistisista maista. Kertauksen vuoksi emme siis tarvitse tänne muuta kuin tämänlaista pitkää tavaraa. Meidän suomalaiset värkit sopivat 1:1 toisillemme ja vältämme myös puskaraiskaukset ynnä muut vastaavat epätoivottavat ilmiöt, sillä tunnettu tosiahan on, siinä ei ole minkäänlaista leimausta. Maahanmuuttajien, varsinkin neekereiden ja islamistien suomalaisiin kohdistamat raiskaukset hakevat vertaansa. Tämä on kuin tykin piippu ja tämä ei tuo minkäänlaista onnea, jos tämä tosiaan saapuu jonain muuna kuin tällaisena pitkänä tavarana. Seppo Lehto kiittää. Jatkamme jälleen matkaa kohti Tamperetta huomenissa. Ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa ja juhannusta kaikille suomalaisille sinisin silmin. Siihen tuli Västäräkkikin vielä antaa lopputervehdyksensä. Mahdollisesti näette, kuinka hän paikallaan tervehtii suursuomalaista Seppo Lehtoa ja jäi vielä tuonne Räystäälle yhtyen Seppo Lehdon toiveisiin. Neekerit pysyköön Afrikassa, niin kuin islamistit siellä, missä ovat ympärileikattuinen vehkeineen. Ei muuta kuin oikein nautinnollista juhannusta ja tulevaa loppukesää, syksyä, valkoista talvea ja niin edelleen. Yhdymme tämän Västäräkin lirkutteluun ja lirkuttelemme teille morjesta, vetäydymme yöpuulle.